tapahtunut. Et ne on erilaisia ne ihmiset. Toki varmaan testataan silloin, kun viran saa, että onko tällä herralla hermoja tähän hommaan tai rouvalla. Mutta voihan olla, että kun hän on 25 vuotta siinä virassa, se hermotilanne muuttuu siinä matkan aikana, että miten tiuhoin välein ne lakisääteiset terveystarkastukset on. Tai jos on se perhekriisi yhtäkkiä, niin mitä sitten tapahtuu? No taas nämä lento-onnettomuudet tulee mieleen. Siellä sä pyysit puheenvuoron jo. Joo, kun tässä aikaisemmin minä toin esiin globaalisen Ranskan vallankumouksen, niin kyllä Pohjoismailla on hyvät mahdollisuudet säilyä, niin kuin Alankomaat säilyi kohtalaisen hyvin tämän vallankumouksen seurauksistakin. Mutta niin on pohjoilta siis yksi asia, jota ei ole tuotu esiin. Obama on sanonut, että tämän vuosisadan tärkein ja ehkä vaikein suhde on Kiina ja Yhdysvaltain välinen suhde. Ja Obama on viisas mies ja hyvä presidentti. Onko hän se perustellut miten? Tai heitäksä pallon tänne? No se liittyy tietysti Kiinan talous on kohta numero ykkönen ja Kiinan sotilasvoima on hyvin iso ja Kiina on iso maa ja nyt ensimmäiset oireet on Etelä-Kiinan merellä, jossa tilanne on paljon pahempi. Tämä Itämeren tilanne on ihan välillä rikamaa siihen verrattuna. Niin mä sanon, että toi on helppo sanoa, että Yhdysvalloilla on mitään teoreettistakaan mahdollisuutta selvitä Kiinaa vastaan. Kiina on aika ostovoimapariteetilla mitattuna Kiina on isompi, mutta ihan markkinahintaisella BKT:lla Kiina on pieni. Kiinalla on kuitenkin se olennainen ero, että heillä kvartaali on 25 vuotta tai 250 vuotta. Niin. Ei ole tätä demokratian problematiikkaa, mitä aina löytyy mukavia ihmisiä ja luvata kaiken näköistä. Se, miten Kiina niin kun investoi maailmaa, ostaa viljelysmaita ja kaikkea mahdollista maailmaa, niin kyllä. Sehän konehän sitä konetta pysäytä mukaan täällä. Kyllä minusta kun katsoo niitä sellaisia ennusteita, että miten maailman tämmöinen johtaminen kehittyy, niin yksi sellainen, yleensä niin siinä on neljä eri skenaariota. Yksi on se, että Kiina on niin kuin se, joka johtaa maailmaa, ja toinen skenaario on sitten, että Yhdysvallat jotenkin pystyy vielä säilyttämään valta-asemansa. Sitten kolmas on, että tulee tämmöisen monipolaarinen, niin kuin moninapainen maailma, ja sitä jo Eurooppahan ajaa sitä. Ja sitten on ehkä kaaosvaihtoehto, mutta kyllä Kiina on niin kuin oletuksellisesti aina se, joka tavallaan on ykkös. Mutta täytyy sanoa, että ydinaseissa tämä Kiina on hyvä. Kiina on ainoa valtio maailmassa, joka on sanonut, että he ei koskaan käytä ensimmäisenä ydinaseita. Se on ainoa. Se olisi hyvä, kun kaikki sanoisivat, koska ne jätä ensimmäisenä. Sitä yritetään. Meillä oli aivan ihana hetki tuolla ennen tätä paneelikeskustelua, jossa me suunniteltiin hyvin huolella tämä runko. Ja siinä kyllä jo todettiin, että tämähän on vasta keskustelu numero yksi, että tämä täytyy olla pitkä sarja, näitä asioita niin paljon. Mutta mä haluan nyt ennen kuin lopetetaan, että jokainen teistä sanoisi jotain sellaista, mitä tuntuu, että haluaisitte korostaa tai joka on jo unohtunut tai mitä ehkä vielä. Tähän lopuksi, haluaako kuka aloittaa? Mä oon lyhyt, niin mä haluan. Mä haluan olla nyt vähän optimista. Mä palaan tänään Saarenmaalle, jossa juuri kävin viime viikonloppuna vanhassa neuvostoliittolaisessa ydinohjustukikohdassa. Kyllä luonto on miltei saanut sen jo. Hyvä. Ihanaa. Hyvä. Kyllä mä omalta kohdaltani, niin mä oon ehkä kyllä semmoinen pakko-optimisti. Että täytyy niin kuin nähdä se, että et kyllä ihmiskunta jotenkin aina ratkaisee nämä kriisit. Ja sitten mä kyllä näkisin sen, että jos katsoo aikaisemmin, että miten on pystytty sitten esimerkiksi aseistusta vähentämään tai aseista riisuntaa harrastamaan, niin kyllä se on niin kuin ihmisistä kiinni. Ja sitten kun on tarpeeksi paljon ihmisiä kaduilla, niin kyllä sitten tapahtuu jotain. Et kyllä mä näkisin kuitenkin sen niin kuin semmoisen meidän oman mahdollisen voiman yhtenä tekijänä. Okei, ehkä mun optimismi liittyy siihen, että mä näen tietoverkot, internetin ja kaiken tämän valtavan positiivisena asiana. Se, miten tietoa välittyy, kommunikoidaan, mitä ikinä, se on aina positiivista. Ja se ennen kaikkea näkyy nuorissa. Ne on hirvittävän paljon piksumpia, kun mitä me onkin aikanaan nuoria.
Kiitoksia, kiitoksia. Ja Katariinan FP siellä, siellä varmaan voi jatkaa tätä keskustelua, jos joku haluaa, tulee mieleen. Joo. Tai jostain keksitään joku foorumi, koska jos me saadaan sitä ohjausliikettä vähän johonkin suuntaan, mutta niin ehkä maailmanloppu ei tule. Ryhdytään pikkuhiljaa valmistautumaan avajaisiin. Tervetuloa kaikki siihen jatkamaan. Sopii hyvin tähän teemaan. Kiitos. Saanko minä ajatella minikin? Mä asun Nihmari kyllä, mutta onnekkani ihan mihin. Kiitos sinulle. Vähemmän ja hermollista maalauksen. Kiitos. Arvostan mielipidettäsi. Se on oikeastaan, kun tietää, mitä tahtoo. Ja... siitä se on oma painolla. Saa laittaa, jos on hyvä kuva. Valitse. Tai siis Mika Harminen. Ei, ei ole.
Jaa. Isä. Taas viimaa muistan, ollaan tavattu. Mitä? Muistan, me ollaan tavattu joskus. Onko tää video? Tää on video, kyllä. Aa. Näin me ollaan tavattu. Kaikki se on jo sitten värikoodi. Jari toi aivan oikean värisen kukaan. Joo. Ei muuta kuin taloksi vain. Tänne. Joo. No moi. Täällä se kaunis. Kiitos, kiitos. Tässä on. Ihanat tuoksut. No eiköhän. Siis jos tämä ei maistu. Islannissa on kuulemma joku tämmönen, että sen äärelle kun menee, se on just samanlainen. Joo, joo. Mä hän sinun, se on joo. Maisema. Joo. Kato, joo. Se pelittää ihan sen saman tunnelman. Joo. Se on hienoa. Onneksi on ollut, mä oon kuvannut ja meitä paneeri ja Facebook. Joo, yes. Koska et ihmiset löytää tänne. Joo. Kesällä kannattaa puhua. No nimenomaan. Joo. Joo. Maailmanloppu näyttelyt kesälomalla. Joo, sehän on. Tai jos ajattelet, että oot sä vannut ajankohdassa sun maailmanlopun. Niin, joo. Niin, en oikein tiedä, mutta juhannus jotenkin mun mielestä kärjesti ajatellaan. Mä mietin, kun tänne tulee paljon maahanmuuttajia, että okei, no tulkaa vaan grillaamaan meidän sianlihamaa. Mutta on viusseja siellä. Vaan lala. Mutta elämä on moninainen. Niin on. Se täytyy lahtaa. Niin ja kaikki puolet. Joo. Niin. Ei voi niinku... Ei voi. Ja sä oot ainakin optimisti. No, minä oon. Just näin. Mä juttelin kai sun poikusta ja kenen kanssa tuolla. Ja... No eihän se niin kauheeta, eihän se kuitenkaan. No mehän kuitenkin toivoa. Mietin merkkejä. Kuitenkaan nälkävuosia, mustaa syyttää. Niin. Otin sunnuntaina Tampereella, mä käytin Mustan saarteen. Oh, yeah.
Sain kuvan, kun sinä Leijalle on nyt sen ruusun. Joo, niin. Oletko sinä aloittanut kesälomalla vai pidätkö sinä mitään? Kyllä mä aloitin. Mä laitoin tänään puhelimen vastaan ja palaan 1.8. Meidän leijonamme tietää, hitto soiko, että... Kiitos. Nyt on vahvaa. Ja sulla on vähän pienempi vehe kuin Meksikossa. Kyllä, kyllä, joo. Et paina. En mieti, kun 11 vuotta on eläkkeellä, ne viitis. Sama, suurin piirtein sama. Niin, mä pääsin 90 tai 91, mä enää itsekään muistanut. Jotain sitä luokkaa, eli 13 vuotta kohta. Maalaat kuitenkin vielä. Joo. Mulla oli 2013 oli maalariliitosnäyttely ja seuraava pitäisi tulla 18, kun mä täytän 75. Mä oon nyt Meke 74, vähän vaille. Minä on nyt 74. No sä oot vähän vanha. Vuosien vanha. Mutta oliks...
Millä asiallisena antaa? Minä olen kyllä pehmeämpiä. Norja näyttelijä. Seppo Laako suoraan Kiikolasta onnittelee Maaria hienoista teistä. Se vuotta vanhempi, eikö se ole? Täytti 70 viime kesänä. No niin, kato oikein, mä muistelin kyllä sitten. Kyllä muistit aivan oikein. Joo. Kerro. Tämä saattaa mennä Hannullekin tämä viisi. No niin, no selvä. Muistatko Hannu Ilkka Ranta ja lehtikuva? Olen nukkunut sohvallasi Moskovassa. Käytiin hyvin syömässä ja otettiin vähän viihdykettä. Ja jatkanut töitä ihan tuohon vuoteen 2000 asti. Ja nyt olen 16 vuotta ollut työkyvyttömyyseläkkeellä. Ja hyvin voin tänä päivänä. Ja elän hyvin ja nautin ja pysyn terveenä. Meinaa se kiivetä sinne. Se vielä taidetta. Täyttäkää taulu. Älä katso niin läheltä taulu. Katso on taulu. Siis hänen kohdalla, hän on meillä, oliko se pääsiäinen vai? Joo, pääsiäinen. Niin totta kuule, kun on ennakkoon. Tämä on minun lapsenlapsi. Ja minun lapsenlapsi. Paljon parempi. Voi, hipsterin. Mitä? Kuka mun lapsenlapsi? Oi, kaunokki. Sitten se vaan hoiti. Se oli niin kuin silloin mä ajattelin. Mutta kyllä siitä nyt sitten vaan sen. Muuta voimaa. Entinen aviomiehessä. Mun eka vaimo elää, mun tytär on hengissä.
Ja sitten tämä on nyt kolmas avioliitto kummallakin. Niin. Ja tuolla on kaksi kertaa naimissa, mutta nämä väliportaat on kuollut sitten pois. Me ollaan kaksinkertaisia leskiä kolmatta kertaa naimista. Melan Laura, jos muistat, joka oli Meksikossa, niin tuli lääkäriksi, niin se kuoli. Sitten oli Pitkäsen Sami, oli siellä. Sami kuoli, mutta ei se ollut, me oltiin vaan kavereita. Joo. Pitääkö se paikka? Sehän varmaan pitää paikka. Joo. Niin. No niin, joo. Sen takia me ollaan niin paljon. Ja oikein. Das Vidania. Das Vidania. Ja hän on viitattu, mikä on sitten melkein 100 vuotta. Se on, se on aika maistuttava. 25 vuotta. Että se on niin kuin sanotaan, jos on miten tässä Hyvä. Mäkin kerkäsin yhden saada. Aika jännä, tulin katsoa, että onko se jäljellä, onko tämä loppunut. Ja sitten oli vielä yksi muu. Joku pitää kerkäsin, että se kerkäsin, että mä olen makkaraa. Ihanaa, se oli tarvinnut.